Arvoisa puhemies! Tässä hallituksen esityksessä on sinällänsä ihan varmaankin tarpeellisia muutoksia vaalirahoituslainsäädäntöön, ja muun muassa puolue, tai se, mitä katsotaan puoluetueksi, mutta mietin tässä, kun täällä näissä esityksissä on muun muassa se, että luottamustoimimaksut tai tällaiset niin sanotut puolueverot jatkossa katsottaisiin, että ne ovat tukea puolueelle. Ja kun kuitenkin sitten puoluerahoituslainsäädännössä on määrittelyt siitä, että millä tavalla tätä tukea tulee seurata, niin tässä tietysti herää huoli, että onko tästä tulossa lisää byrokratiaa esimerkiksi vaikkapa paikallisosastoille tai piirijärjestöille tai sinne puoluetoimiston puolelle. Ja ehkä erityisesti vielä ajattelen niitä paikallisosastoja, joissa monta kertaa on näitä kunnallisia luottamusmiesmaksuja ja vastaavan tyyppisiä, joilla sitten yleensä käydään niitä seuraavia vaaleja tai sitten niillä järjestetään yleisötilaisuuksia tai vastaavaa sen paikallisen toiminnan kannalta tärkeää toimintaa kansalaisten suuntaan, ja mietin, että toivottavasti tässä nyt on konsultoitu puolueita ja mietitty sitä, että tällä ei pitäisi kyllä ainakaan lisää byrokratiaa sinne paikallistasolle tuoda, koska yhä enemmän huomaa sen, että tämän päivän puoluetoiminnassa niin ihmisiä kyllä kiinnostaa se vaikuttaminen, mutta ei ne tule sinne kokoukseen sen takia, että ne pääsisi rahastonhoitajaksi tai sihteeriksi tai johonkin vastaavaan varapuheenjohtajan virkaan, että et siinä mielessä niin kun toivon, että tämmöinen ei tätä kansalaistoimintaa ainakaan lähtisi jarruttamaan lisääntyvän byrokratian muodossa. Toinen asia, mihin kiinnitti huomiota, oli tämä eurooppalaisen kansalaisaloitteen ikärajan laskeminen 18 vuodesta 16. Tietysti tämä on hivenen nyt erikoinen tilanne sitten jatkossa, jos meillä niin kun kansallinen ja kansainvälinen ovat eri tavoin. Tästä kun ministeri on paikalla, olisi tietysti ihan mielenkiintoista kuulla sitten vähän niitä perusteluja taustaa sille, ja sitten myöskin tuossa ajattelin tuon ehdokasasettelun kohdalta, tässä puhuttiin tästä, että nyt tulevaisuudessa ei tarvita pakollista jäsenäänestystä. No, täytyy sanoa, että yleensä tilanteet kyllä ehdokasasettelussa ovat sen kaltaisia, että ei niihin jäsenäänestyksiin välttämättä ole tähänkään mennessä menty. Että mietin, että miten tätä pykälää olisi sitten tähän asti pitänyt tulkita, että monta kertaa kuitenkin puolueyhdistykset miettivät keskenänsä ja pohtivat, että mikä on paras mahdollinen ehdokasasettelu tai vaikka kunnallisjärjestön sisällä, jolloin tämän tyyppiset pakolliset kuulostavat kyllä erikoiselta, ovat ilmeisesti sitten jonkunlaista jäännettä historiasta. Ja sitten tämä vaalitilin avaaminen, vaikka tämä koskee nyt sitten presidentinvaaleja, Euroopan parlamentin vaaleja ja eduskuntavaaleja, niin on huomioitava, että jo näissä aluevaaleissa niin meiltä Valtiontalouden tarkastusvirasto pyysi näiden vaalitilien, vaikka ne olivat monta kertaa ihan yksittäisten ihmisten yksityisiä tilejä, niin niiden tilien nämä tiliotteet, ja niiltä oltiin maksettu laskuja, tietenkään niille ei saa ottaa rahaa vastaan, vaan nimenomaan maksaa laskuja. Ja kyllä pidän tietysti tätä vähän sellaisena siinä ja siinä rajalla menevänä tapauksena, että siellä todellakin niin kuin yksityisiä pankkitiliotteita lähetellään sitten Valtiontalouden tarkastusvirastoon, että tässä ehkä niin kuin muutoinkin olisi syytä miettiä tätä kohtaa. Ja tämä todella aluevaaleissa oli käytäntö. Kaikille aluevaaleissa valituille ja heidän varoilleen tuli tämä pyyntö lähettää nämä tiliotteiden kopiot. Ja pyydettiin myöskin jopa sähköisesti lähettämään niitä. Kiitos. Tee Junnila.